Eli alkaa tulla tällaisia individuaaleja, poliittisia, taloudellisia, pikkuhiljaa myös uskonnollisia näkemyksiä siitä, että miten tämä homma oikeasti voisi mennä. Samaan aikaan siellä on tämmöinen liike käynnissä, että ihmiset alkaa ihan kyselemään itseltään, että jos tuo kerran on se jokin suuri korkeampi voima tämän kaiken takana. Verratkaapa uskonpuhdistukseen muun muassa meidän ajassa, 1500-lukuun, mitä Martin Luther teki ja mikä oli sitten se perinne tavallaan, sen rituaalien ja pappien ja yläluokan ja ritiripsujen niin kuin jumalyhteinen perinne siihen tavalliseen ihmiseen, mitä täällä tapahtui jo oikeastaan 2000 vuotta aikaisemmin. Ihmiset alkaa kyselemään, että jos tuolla on jossain se suuri kaikkia kannatteleva voima, niin mä aion etsiä sen. Jos tuolla on jotain tyyppejä, jotka pystyy pääsemään sen luokse, niin miksen mä vois kokeilla samaa? Ja puhutaan itse asiassa tällaista ihan niin kuin metsittymisen aikakaudesta, että alkaa olla hirveän paljon yhtä aikaa monalla ikään kuin ihmisiä ja joogeja, jotka lähtee etsimään tavallaan totuutta pois kylistä, pois sieltä brahmiinien vallanalta. Ja brahmiinit, ne knowledge holderit, ne oli kyläläisiä, ne asuivat näitä tavallaan keskittymistä, ne ei ole mitään metsien miehiä. Ja nämä individuaalityypit singahtaa ikään kuin kauemmas niistä kylistä ja alkaa itse etsiä totuutta ja vapahdusta ja tavallaan tietoa tuon puoleisesta. Ja samaan aikaan tämä kuningaskuntien nousu, ja voitaisiin sanoa, että jotenkin silleen läpileikkaavasti individualismin nousu tässä ajassa. Ei olekaan enää sellaista yhtä darmaa, yhtä totuutta, yhtä uskoa, johon kaikkien pitää alistua, vaan alkaakin olla moninaisia ääniä, monia mahdollisuuksia totuuteen ja monia mahdollisuuksia tiehen, jolla sinne totuuteen voi löytää.